Joo, minä olen Ismo Rautiainen Lahdesta ja niin terveisiä Green Citystä, kestävän kehityksen kaupungista Lahdesta. Ja mä tähän kestävään kehitykseen liittyen, niin me Lahdessa katsotaan tai liitetään oikeastaan tämä ikäihmisten toimintakyky osaksi tätä kestävää kehitystä. Me ajatellaan sillä tavalla, että meillä ikäihmiset voi hyvin silloin, kun niillä on mahdollisuus toimia ja vaikuttaa ja tehdä valintoja. Ja nämä on oikeastaan ne kolme teemaa, jotka sitten meitä ohjaa meidän vanhuspalvelujen kehittämisessä. Me ollaan sitten näille teemoille niin asetettu 4 tällaista keihäänkärkitavoitetta. Nämä on tehty aika laajassa yhteistyössä, että nämä ei ole yksin vanhuspalvelujen tavoitteita, vaan hyvin laajasti kaupunkiorganisaatiossa ja sitten eri kumppaneiden kanssa niin ollaan niin kuin asetettu tällaisia tavoitteita, joista ensimmäinen liittyy asenteeseen ja ikäihmisten arvostukseen. Toinen tavoite liittyy ikäihmisten toimimiseen, ajatellaan, että mielekäs arki syntyy toimien. Kolmas tavoite turvallisuuteen ja asuinympäristöön ja niiden kehittämiseen. Ja sitten 4. tavoite liittyy valinnanvapauteen ja ajatellaan, että valinnanvapaus tuo oikean avun. En tiedä kuinka hyvin nämä näkyy teille, mutta mä oon ajatellut tätä asiakasohjausta, me ollaan pikkusen avattu näitä meidän keihäänkärkitavoitteita, mutta erityisesti tietenkin tämän asiakasohjauksen kanssa, niin me hyvin paljon liikutaan tuolla valinnanvapaus tuo oikean avun tavoitteessa ja siellä me ollaan asetettu ihan niin kuin yhdeksi osatavoitteeksi yhdessä laaja-alaisessa toimijaverkostossa, että me kehitetään asiakasohjausta. Mutta sitten toinen tähän asiaan liittyvä tosi tärkeä asia on se, että me ollaan asetettu myös tällainen tavoite, että me toimitaan monituottajamallin mukaisesti ja edistetään sellaisia palvelujen järjestämistapoja, jotka mahdollistaa ikäihmisten valinnanvapauden. Sitten kolmas tähän liittyvä tavoite on myös se, että nimenomaan asiakasohjaus tarvitsee työkaluja ja erityisesti niitä työkaluja tarvitaan siellä ennaltaehkäisevissä palveluissa ja niissä palveluissa, joita ikäihmiset voi hankkia itse. Mutta sitten näistä muista tavoitteista, niin yksi sellainen tärkeä asia asiakasohjauksen näkökulmasta on se, että me oikeasti nähdään ikäihmiset vastuullisina toimijoina, mutta myös kyvykkäinä toimijoina ja sellaisina, että heillä on mahdollisuus itse tehdä niitä valintoja ja heillä on voimavaroja. Ja he pystyvät selviytymään ja löytämään ratkaisuja, jos he saa siinä tukea. Ja sitten tietenkin tuohon niin kuin toimintakykyyn liittyy se, että meidän pitäisi pystyä tunnistamaan siellä toimintakyvyn riskissä olevat asiakkaat mahdollisimman ajoissa. Ja erityisesti asiakasohjauksessa tämä on tosi iso haaste. Ja sitten turvallisuusasia ja yhteisöllisyysasia liittyy myös tosi paljon tähän asiakasohjaukseen. Me ollaan huomattu, että asiakasohjaus on todella lähellä ikäihmisten elinympäristöä, asumista, sitä asuinyhteisöä, asumisen esteettömyyttä tai ylipäätänsä sitä, että minkälaisessa yhteisössä ihminen asuu. Ja sitten siellä me ollaan asiakasohjaukseen liittyen niin panostettu erityisesti tähän asumisen turvallisuutta tukevan teknologian kehittämiseen. No, mä vien teitä tänään tänne asiakasohjauksen maailmaan aika konkreettiselle tasolle, että mä kerron meidän keskitetystä asiakasohjausyksiköstä ja miten se on perustettu ja että mitä se tekee ja minkälaista kehittämistyötä tämän yksikön ympärillä on tehty. Kun puhutaan meillä asiakasohjauksesta, niin puhutaan Siiristä. Meidän asiakasohjausyksikkö Siiri täyttää nyt juuri, taisi olla ensi viikolla, eikä vaan 2 vuotta. Eli 2014 huhtikuussa Siiri on perustettu. Siirin tämmöinen ydinajatus on se, että yhden luukun palvelupisteestä saa ratkaisukeskeistä asiakasohjausta ja ratkaisun niihin omiin palvelutarpeisiin. Tuossa on
kuva, jota Juhan näytti vähän samantyyppisen kuvan, mutta tästä on tehty nyt vähän erityyppinen, mutta siis aika ennen asiakasohjausta Lahdessa oli hyvin pitkälti tämän tyyppinen. Ja mä luulen, että se on niin kuin monessa paikassa ollut samanlainen ja että niin välttämättä enää ei olla niin kuin ihan tässä tilanteessa, mutta silloinkin, siinäkin tilanteessa, kun me ollaan tällaisessa keskitetyssä asiakasohjauksessa, niin ei se yksin niin kuin takaa sitä, etteikö me jollain tavalla edelleenkin oltaisi tässä tilanteessa. Ja tämä ehkä liittyy aika paljon siihen, että ei se keskitetty tämmöinen niin kuin asiakasohjausyksikkö kesää tee, jos ei sille olla niin kuin katsottu niitä toimintaprosesseja, koska tämä palveluverkko on näin valtava. Ja melkein voi sanoa, että joka päivä asiakasohjausyksikkö kohtaa jonkun uuden tällaisen niin kuin rajapinnan, jonka he joutuu ratkaisemaan. Että asiakasohjaus yksin ei poista tätä, mutta se helpottaa tietenkin ihmisen asiointia tämän tyyppisessä järjestelmässä. Pahinta, mä muistan silloin, mä oon ollut 5 vuotta Lahdessa töissä, ja niin joskus sellaiset asiat, jotka meidän vanhassa järjestelmässä tuli ikään kuin minun pöydälle, niin kuin siellä oli oikeastaan 2 tällaista pahinta ilmiötä. Toinen ilmiö oli se, että asiakkaat ei saanut mistään apua. He tippu kaikkien näiden meidän niin kuin palvelujen väliin, ja heillä oli itsellä kuitenkin niin kuin ajatus siitä, että minkälainen se palvelu voisi olla. Mutta joka paikasta sai vain niin kuin yhden vastauksen, ja sitten loppupelissä mistään ei löytynyt oikeaa vastausta. Ja sitten ehkä toinen se pahin asia on se, että kun asiakas asioi monessa paikassa, niin hän saa joka paikasta vähän erilaisen vastauksen. Ja se nimenomaan niin kuin rapauttaa tätä luottamusta tähän asiakasohjausjärjestelmään. No, tässä on nyt nostettu ne niin kuin keskeiset ongelmat, mitä me tunnistettiin silloin, mutta tosiasiassa siis todella se asiakasohjaus tai palveluohjaus, palvelutarpeen arviointi on monen toimijan vastuulla. Ja sitten palveluvalikosta on yleensä käytössä tällaisissa järjestelmissä vaan ne perinteiset palvelut ja sitten taas nämä tämmöiset ennaltaehkäisevät palvelut, kunnan muut palvelut, järjestöjen palvelut ja erityisesti yksityiset palvelut, joita ikäihmisille on kohdennettu, niin ne jää hyödyntämättä osana tätä palveluohjausta, jolloin asiakas on niiden äärellä yksin ja löytää ne sattumalta. Ja sitten kellään ei ole kokonaisvastuuta siitä palvelusta, erityisesti silloin, kun puhutaan näistä paljon palvelua käyttävistä, koska asiakkaat todella asioivat tässä koko palvelujärjestelmässä. Ja sitten ehkä se niin kuin merkittävin asia, ihan tämmöinen niin kuin tuottavuuteen ja järkeviin toimintatapoihin liittyvä asia, niin ennaltaehkäisevät palvelut jää tällaisessa järjestelmässä, erityisesti niiden asiakkaiden kohdalla, joilla selkeästi on jo joku palvelutarve, niin niiden niin kuin se mahdollisuus jää hyödyntämättä. Ja silloin me sitten ajaudutaan turhaan raskaiden palvelujen piiriin, ja sitten toisaalta myös menetetään aika usein palvelujen kontrolli, ja niin silloin ei pystytä reagoimaan siihen muuttuvaan palvelutarpeeseen, tapahtuu se kumpaan suuntaan tahansa. No, tuossa nyt näette tuolla alhaalla on tuommoinen ikäpalo-logo, ja että vanhuspalvelulain toimeenpanoon osoitetuilla rahoilla, niin Lahti, Hämeenlinna, Heinola ja Vantaa toteuttivat ikäpalo-hankkeen. Ja ikäpalo-hankkeessa nimenomaan oli tarkoitus tai tavoite mallintaa keskitetyn asiakasohjauksen toimintamallia, kehittää näitä käytäntöjä. Ja Lahdessa tavoitteeksi asetettiin se, että voitaisiin edistää ikääntyneiden ihmisten kotona asumisen mahdollisuuksia, parantaa iäkkään henkilön mahdollisuutta osallistua siihen omaa palvelua koskevaan päätöksentekoon, parantaa henkilöstön työn mielekkyyttä, erityisesti tämän palvelutarpeen arviointia ja asiakasohjausta tekevän henkilöstön työn mielekkyyttä, ja sitten siirtää palvelurakennetta sieltä niin raskaista palveluista kevyisiin palveluihin. Me ollaan Lahdessa, tämä viimeinen kohta on oikeastaan semmoinen, että me ollaan kohdattu jo semmoinen raja, että me emme pysty nykyjärjestelmällä vastaamaan meidän iäkkäiden palvelutarpeeseen, koska
siis vanhusväestön määrä kasvaa niin nopeasti, että talous ei ole pitkään aikaan tullut enää mukana. Ja oikeastaan niin kuin joka vuosi on täytynyt kehittää jonkinlaisia uusia innovaatioita. Ja asiakasohjauksella on kyllä tosi tärkeä rooli, kun he miettii sitä, että minkälaisesta palveluvalikosta se ikäihmisten palvelu koostuu. Sitten mitä me tehtiin, niin me kehitettiin uusi yhteinen asiakasohjauksen toimintamalli. Sitten me vahvistettiin Lahden kaupungin ja sitten tällaisen palvelusantran, eli Päijät-Hämeen hyvinvointikehitys ry:n yhteistyötä. Sitten tehtiin yhden luukun palvelupiste. Ja mä tässä vaiheessa sanon tuosta palvelusantrasta ja tästä yhdistyksestä, että Lahdessa on monta vuotta toiminut tämmöinen yhdistys, joka on järjestänyt neuvontapalveluja ikäihmisille. Ja sen neuvontapalvelun yksi tämmöinen fokus on ollut se, että siellä on nimenomaan kohdistettu se neuvonta semmoisiin palveluihin tai niiden palvelujen hankkimiseen, joita ikäihmiset voi hankkia suoraan markkinoilta. Tässä oikeastaan mä viittaan vähän siihen meidän aiempaan kuvaan, missä oli tämä hämähäkki, niin tämä meidän palvelusantra, joka oli niin kuin hyvää tarkoittava neuvontapalvelu, niin toimi siellä itsenäisesti yhtenä toimijana tässä meidän niin kuin verkostossa, mutta ei löytynyt niin kuin sitä rajapintaa tähän meidän koko palveluverkkoon. No sitten perustettiin tämä asiakasohjausyksikkö Siiri, ja tämän näköinen putiikki siitä nyt sitten noin niin kuin tuli. Eli me lyötiin tämä palvelusantra, neuvontapalvelupiste ja sitten kaupungin palvelutarpeen arviointia tekevät kaikki henkilöt yhteen. Sitten vähän vielä maustettiin sitä lisämausteilla ja tästä syntyi Siiri. Tuossa palvelusantrassa niin siellä työskentelee palveluneuvojia ja he vastaavat siitä etulinjan palvelusta siellä Siirissä. Ja sitten meidän kaupungin omat työntekijät, he toimii niinku siellä vähän niin kuin takalinjassa, mutta samassa putiikissa. Ja siellä sitten työskentelee meidän asiakasohjauspäällikkö, joka vastaa tästä koko toiminnasta. Sitten siellä on asiakasohjaajia, joilla on kaikilla, niin kuin he tekee kaikki asiakasohjaajan työtä, mutta sitten heillä on tiettyjä tämmöisiä spesiaali-erityisosaamisen alueita. Sitten me ollaan vahvistettu myöhemmin tätä yksikköä vanhussosiaalityöllä. Sosiaalityön osuus on ihan merkittävä ja varmaan tarvitsisi vielä enemmänkin sitä vahvistusta. Sitten meillä on palvelutuotannon koordinaattoreita siellä ja sitten meidän esimerkiksi RAI-suunnittelija ja tämmöisiä asiantuntijoita niin työskentelee tässä samassa yksikössä. Tämän lisäksi täällä yksikössä työskentelee erilaisia osa-aikaisia asiantuntijoita, kuten esimerkiksi Vanhustyön keskusliiton korjausneuvoja ja milloin mitäkin. Viimeisenä sinne on tullut uutena lisänä teknologialainaamo. Tällä kokonaisuudella sitten vastataan tähän niin kuin palvelutarpeeseen. Tämän asiakasohjausyksikkö Siirin ykköstehtävä on niin kuin helpottaa ikäihmisten asiointia silloin, kun heillä on jonkin tyyppinen palvelutarve. Ja täällä on kaikki tieto. Ja jos ei sitä tietoa ole siellä, mitä ikäihminen tarvitsee, niin sitten se tieto hankitaan. Ja ajatus on se, että kaikki palvelut ja niihin palveluihin liittyvät päätöksenteko, niin se on tämän yhden oven avauksen takana. Vaikka niitä kaikkia palveluja ei, ja niitä päätöksiä ei tehtäiskään siellä, niin ne prosessit käynnistyy sieltä niin kuin asiakasohjausyksiköstä ja sitten tavallaan sinne asiakkaaseen päin tämä näyttäytyy niin kuin ikään kuin yhtenä palveluna. Tämä ei toimi täysinkään vielä, mutta mä olen sitä mieltä, että noin ehkä yksi kolmasosa tästä niin kuin saattaa toimia, mutta juuri sen takia, kun tämä palveluverkko on niin hirvittävän laaja, niin tämä täytyy tavallaan niin kuin syödä pala palalta. Sitten tietenkin se, että tämä on moniammatillinen joukko.
Ja kaiken kaikkiaan, jos katsoo nyt tätä työntekijäjoukkoa, mutta sitten ylipäätänsä näitä osaamisalueita, niin tämä moniammatillinen joukko pelaa yhteen. Ja siitä joukosta hyvin löytyy tämä apu. Ja erityisen merkittävä on se, että meillä on tuo palvelusantra siellä, joka on meidän kontaktipinta tuonne hyvinvointiyrittäjyyteen. Ja sitten me ollaan keskitetty myös ostopalvelujen hallinta, eli tämä yksikkö toimii ikään kuin tällaisena tilaajayksikkönä meille. Sen lisäksi, että he ikään kuin tilaavat sen palvelun asiakkaalle omasta palvelusta, niin he sitten myös mahdollisesti tilaa sen ostopalveluista ja vastaa ostopalveluiden koordinoinnista ja hankinnasta. No sitten näitä malleja. Voitte näitä tutkia tarkemmin, kun te saatte tämän aineiston, mutta tämä idea on hirveän yksinkertainen, että mä näytän tällä, jos tästä siis näette, että täällä on tämä niin kuin yhteydenotto, ja tämä ensilinja muodostuu näistä neuvontapalveluista. Tämän neuvontapalvelun niin kuin ihan semmoinen merkittävä osa ja semmoinen kehitettävä osa on sähköiset palvelut ja sähköinen palveluympäristö. Ja meillä on siellä nyt esimerkiksi tämmöinen ikäihmisten neuvova kysely olemassa sähköisessä ympäristössä, mutta toinen semmoinen tosi tärkeä asia on se, että täytyy olla myös niin kuin aktiivista toimintaa, jolla ihmisiä houkutellaan tänne siiriin ja tehdään se niin kuin yksikkö tietoiseksi. Siis tämähän on yksikkö, jonne ihmisten pitää tulla. Munkin pitää mennä sinne kohta, kun pitää alkaa miettiä asumisen ratkaisuja. Että tavallaan niin kuin täytyy hyvissä ajoin alkaa varautumaan siihen ikääntymiseen. Ja me halutaan, että ihmiset menee tänne. Ja tietenkin monella on myös niitä omaisia ja ikääntyviä omaisia, niin ihan samalla tavalla voi sitä tietoa hakea täältä. Sen takia tämä tämmöinen niin kuin tietoisku ja semmoinen pop-up-toiminta on hirvittävän tärkeä osa tätä asiakasohjausta. Että aina kun Lahdessa tapahtuu jotain, niin siirin pitäisi olla paikalla siellä. No sitten tämä neuvontapalvelu on siis se, missä lähtökohtaisesti pyritään ratkaisemaan asiat ensin tai tekemään se niin kuin tsekkaus siitä, että onko tällä ihmisellä oikeasti niin kuin tarvetta ylipäätänsä tämmöiseen raskaaseen palvelutarpeen arviointiin. Ja sitten jos on, niin sitten käynnistetään se palvelutarpeen arviointi. Ja täällä on tietenkin käytössä myös niin kuin iso joukko tällaisia kevyitä palveluita, jotka ei vaadi sitä niin kuin päätöksentekoa. Eli ne ei ole niin kuin kunnallisia palveluja, vaan ylipäätänsä mitä nyt ihmiset voi markkinoilta tai kolmannesta sektorista tai mistä niin kuin tahansa hankkia. Ja sitten tarvittaessa mennään raskaampiin palveluihin ja tehdään palvelusuunnitelma ja järjestetään ne palvelut ja kontrolloidaan niitä. Mutta sielläkin niin kuin voidaan vielä käyttää sitä kevyttä valikkoa täydentämässä tätä raskasta palvelua. No tässä on vielä toinen kuva. Tämä on vielä hienompi, mutta tässä on aika tarkkaan selostettu sitä, että tämä kevyt palvelu, mikä täällä on, niin ihmisethän tulee sinne hyvin pitkälti tällaisista, niin kuin joko suoraan kävelee, tai sitten he ohjautuu meidän niin kuin muista tällaisista kevyistä palveluista. Osa asiakkaista tulee toki tänne niin kuin raskaaseen palvelutarpeen arviointiin. He voi tulla sairaalasta tai niin kuin erikoissairaanhoidosta tai sitten vaikka niin kuin lähiklinikalta ja voidaan ajatella, että tilanne on jo sellainen, että tarvitaan tätä raskasta palvelutarpeen arviointia. Täällä ei tehdä kauheasti mitään virallista, ei kirjata eikä tehdä niin kuin semmoisia, ellei ohjata tänne raskaaseen ja täällä taas sitten tehdään hyvin tarkka palvelutarpeen arviointi ja suunnitelma. Ja osa palveluista on todella niitä, joista niin kuin on päätösvalta lähes kaikista vanhuspalveluista, jonkin verran kuljetuspalveluista, sosiaalihuoltolain mukaisista kuljetuspalveluista. Sosiaalityö on siirtymässä pikkuhiljaa tänne niin kuin, päätösvaltapalveluihin, joista siiri tekee päätöksiä, ja sitten osa on niitä, joita laitetaan vireille. Ja sitten näistä siirin asiakasohjaajista niin sen verran, että he on siis ensinnäkin heidän kohdalla niin kuin ykkösasia. Täällä on ehkä meidän asiakasohjauksessa työntekijöitäkin, mutta mä itse näen, että heidän
kaikkein tärkein työkalu on asenne ja ajatus siitä, että niin kuin sille asiakkaalle etsitään ratkaisu ja sitten, että se ratkaisu voi olla joku muu kuin kunnallinen palvelu. Ja tämä on se kaikkein tärkein asia, että he oppii tuntemaan ja tietämään ne erilaiset mahdollisuudet ja koko sen palveluvalikon. Ja meidän asiakasohjausyksikössä työskentelee tällä hetkellä noin 30 työntekijää. Ja se on hirveän vähän, mutta sitä joukkoa on kasvatettu koko aika. Ja aina kun rekrytoidaan sinne uusia ihmisiä, niin tiedetään jo se, että mistään ei löydy valmista ammattilaista tällaiseen yksikköön. Että nämä ihmiset kasvaa siellä. Ja sitten yksi sellainen hirvittävä tärkeä asia on se, että kun tätä yksikköä on tehty, niin nämä ihmiset ovat itse tehneet tämän yksikön. He ovat luoneet tämän, he ovat tehneet, osallistuneet tämän yksikön tekemiseen ja he ovat luoneet niin kuin tämän ajatuksen ja idean ja sen toimintamallin, mikä siellä tehdään. Eli se on heidän oma ja he kehittävät sitä koko ajan. Asiakasohjaaja tarjoaa asiakkaalle sen hänen asiantuntemuksen ja sitten kannustaa ihmistä niin kuin tekemään sen ratkaisun tai omaista. Et lähtökohta on aina tämä, vaikka ei tämä tietenkään aina näin niin kuin ideaalisti mene, mutta tämä on aina se pyrkimys. Ja sitten asiakkaan kanssa laaditaan palvelusuunnitelma yhdessä. Tässä on se Siirin toimijaverkko. Et nyt jos ajatellaan, että pari vuotta tätä on kehitetty, niin nähdään, että minkälainen se joukko ja se niin kuin organisaatio on, missä tämä Siiri tekee töitä. Ja näiden kaikkien tahojen kanssa pitäisi niin kuin Siirin tehdä jonkinlainen toimintaprosessi, jotta ylipäätänsä se asiakkaan asia voidaan siellä hoitaa. Jotkut on helpompia ja jotkut on vaikeampia. Suurin ongelma on tietojärjestelmät. Tieto ei kulje. Se, miten tämä on vaikuttanut, tämä asiakasohjaus meidän toimintaan, niin siis asiakkaiden kevyet palveluratkaisut on selkeästi lisääntynyt. Kotihoidon asiakasmäärän kasvu pysähtyi. Siis se oikeasti kääntyi laskuun, kun Siiri perustettiin. Ja yksi vuosi mentiin nollakasvulla, kun väestö ikääntyy semmoista, että palvelutarve kasvaa noin 3,5% joka vuosi. Niin mentiin nollakasvulla vähän niin kuin laskusuuntaisesti. Nyt on käännytty hienoiseen nousuun. Ympärivuorokautisen hoidon odottajia oli lähtötilanteessa 120, nyt niitä on 30. Ja odotusaika oli puoli vuotta, ennen tätä nyt se on kuukausi. Ja asiakaspäätökset tehdään nopeasti, esimerkkinä kuljetuspäätökset, aiemmin 3 kuukautta, nyt 2 päivää. Et ihan tämän tyyppisiä ratkaisuja on saatu aikaiseksi. Ja sitten yleinen asiakastyytyväisyys jopa vanhuspalveluja kohtaan on kasvanut. No sitten mulla on muutamia tämmöisiä rajapintakysymyksiä ja tässä ei ole hirveästi aikaa, mutta ensimmäinen asia niin sanon sen, että me ollaan havaittu se, että tätä toimivaltaa pitää kasvattaa. Ja että viime vuosi ollaan tehty töitä sen eteen, että siis oman perusterveydenhuollon vuodeosastohoidon osalta asiakasohjaus tulisi kuvaan mukaan siinä vaiheessa, kun asiakas menee osastolle ja saisi sen kontrollin tästä niin kuin sairaalassa oloajasta. Toinen semmoinen, minkä eteen on tehty töitä, on se, että me ollaan tehty päivystysalueella työtä ja erityisesti paljon palvelua, päivystyspalveluja käyttäviä haravoitu sieltä ja sellaisia, jotka ei ole vielä vanhuspalvelujen piirissä. Ja pyritty niin kuin kehittämään sitä ohjausta sieltä suoraan asiakasohjaukseen. Ja se on tosi hieno juttu ollut, koska tosiasia on se, että kun päivystyspalvelut on hirveän hektinen toiminta, niin siellä ei työntekijöillä ensimmäisenä tule mieleen, että tämän ikäihmisen ongelmat voitaisiin ottaa haltuun. Ja se on vaatinut meiltä tosi paljon yhteistyötä päivystyspalvelujen kanssa. Täällä on enemmän tietoa näissä kalvoissa. Toinen semmoinen tärkeä asia on se, että me ollaan kehitetty esteettömyyden arviointimalli osana asumisen kehittämisohjelmaa. Ja nyt tämä esteettömyyden arviointimalli on otettu käyttöön asiakasohjauksessa. Ja siitä on tehty, siis se on mallinnettu ja se voidaan siis ottaa ihan valtakunnallisesti käyttöön. Ja se on tehty Lahden ja Lahden ammattikorkeakoulun yhteistyönä. Toivon, että tutustutte siihen.
Samalla ollaan huomattu, että asiakasohjaukseen kannattaa kytkeä myös vaikeasti asutettavien ikääntyneiden niin kuin asumisprosessin haltuunotto. Sitten semmoinen niin kuin tärkeä asia tilausinnovaatioille, niin nämä näkyy ehkä hirveän huonosti, mutta nostan esiin sen, että tarvitaan sähköinen toimintaympäristö. Sitten me selkeästi tiedetään se, että me tarvitaan nykyistä, me käytetään Oulu RiseScreeneria, tarvitaan nykyistä parempi työkalu palvelutarpeen arviointiin. Tarvitaan ehdottomasti hoito- ja palvelusuunnitelma, jota käyttää koko tämä palvelujärjestelmä. Siis sieltä vanhuspalveluista aina erikoissairaanhoitoon ja takaisin ja yksityiset palvelut. Tarvitaan tällainen yhteinen niin kuin ajatus siitä, että mikä tämä ihmisen palvelukokonaisuus on. Sitten me tarvitaan hallintamalleja, ja niistä kaikkein tärkein hallintamalli on asiakaskohtainen kokonaisbudjettimalli, jolla asiakasohjaaja voi seurata sitä, että mistä kokonaisuudesta ja minkälaisista kustannuksista tämä asiakkaan kokonaispalvelukäyttö syntyy. Koska vaan sillä tavalla voidaan tehdä niin kuin uuden tyyppisiä ratkaisuja ja miettiä niitä vaihtoehtoja. Ja sitten me tarvitaan noita Juhanin esille nostamia näitä riskimittareita ja sellaisia mittareita, jotka piiputtaa näille asiakasohjaajille, kun ne koordinoi tätä asiakkaan kokonaispalvelua. Sitten toisiksi viimeinen kalvo, niin me ollaan tehty hirveän paljon niin tämän teknologian eteen, mutta niin tällä hetkellä meillä on kaksi sellaista hanketta menossa. Toinen on ODA ja toinen on KODA. Ja omahoitaja digitaaliset arvopalvelut -hankkeessa niin Lahti pilotoi omaishoidossa sähköistä hyvinvointitarkastusta, joka kytkeytyisi tähän asiakasohjaukseen ikään kuin siellä tämmöisenä niin kuin aloittavana sähköisenä palveluna. Ja niin sitten siellä on myös tämä palvelusuunnitelma tai hyvinvointisuunnitelma pilotoinnissa, joka sitten toivottavasti voisi olla se suunnitelma, jota käytetään sitten koko asiakasohjauksessa. Ja KODA-hankkeessa kehitetään kotona asumista tukevaa turvateknologiaa, joka sitten taas niin kuin tuottaa tietoa tämän asiakasohjauksen tueksi. Ja sitten ihan viimeisenä kalvona niin nostan esiin sen, ja erityisesti tämä, kun mietitään näitä lähipäivien uutisia ja valinnanvapautta, niin meillä on hirvittävän hyvä innovaatio tämä niin kuin palvelusantran ja yritysmaailman kanssa tehtävä yhteistyö. Ja me ollaan huomattu se, että ikäihmisten palvelutuotantoa ja hyvinvointiyrittäjyyttä syntyy ainoastaan yhteistyöllä. Ja sitä syntyy, jos näille yrityksille saadaan asiakkaita. Ja niitä asiakkaita löytyy, jos niitä ohjataan asiakasohjauksesta sinne. Ja jos asiakkaalle voidaan kertoa niistä vaihtoehdoista. Ja tämä on sellainen asia, että me ollaan paljon taisteltu tämän asian kanssa, että miten me saadaan pidettyä tämä yritysrajapinta, mutta se vaatii todella paljon yhteistyötä, ja tämä on semmoinen, meillä semmoinen niin kuin kestävä, semmoinen peruspilari ikään kuin tässä asiakasohjauksessa, että me ei oltaisi onnistuttu tässä, jos meillä ei olisi tätä koko yrityskenttää tässä mukana. Tämmöiset terveiset Lahdesta, tuossa on lahtelainen sorsa. Joutjärveltä. Kiitos.